Tuottaminenhan on muuten siis jo itsessään niin kuin mediaseksikkäämpää muille yrityksille on. Ulkoapäin katsottuna. Kyllä. Yllättävän vähän vaikuttaa se, että minkälainen e-sports-joukkue sulla on, minkälaisia kyllä. pelaajia, miten ne niin kuin pärjää. Niin. Et se on enemmän se näkyvyys, mitä me hohdetaan tästä niin kuin ulospäin, tehdään erilaisia juttuja. Tietysti tällainen niin kuin tuotantoyhtiönä onkin meidän tehtävä, että on nähty se, että siinä on ongelmia, missä me pystytään niin kuin avustamaan ja minkä kautta me niin yhdessä niiden sisällötuottajien ja striimaajien kanssa pystytään tekemään sitten. Että se vaatii heiltä kyllä sen oman panostuksensa ja heidän täytyy itse oppia ymmärtämään se, että näillä kaikilla alustoilla täytyy olla niin kuin vahva ja aktiivinen. Et en sano, että mekään tehdään sitä täydellisesti, ei meidänkään tekijät sitä tee, ja niin kuin nyt jos haluaa piiskata omia tekijöitä, niin täytyy olla vieläkin aktiivisempi mitä nyt, mutta sen eteenhän tässä tehdään töitä ja niin kuin koulitaan niitä ymmärtämään se ajatus, mitä se sisällön tuottajan, mitä sun tarvii sisällön tuottajana tehdä. Oot tavallaan yksityisyrittäjä. Kyllä. Ja sun täytyy osata eri skillsit, kun sä teet yrityksen bisneksen. Kyllä. Sun pitää osata markkinoida. Kyllä. Sun pitää osata budjetoida. Kyllä. Sun pitää osata tehdä kaikenlaista. Niin sama se on sisällön tuottamiseen tai e-sportsiin. Siinä on niitä eri haaroja, mitä sä pitää pakostikin vaan oppia, mitkä ei suoranaisesti välttämättä liittyy. Ja siinä mielessä kaikkien, niin kuin, että vaikka meilläkin nyt on niin kuin e-urheilijat ja meillä on sisällöntuottajat, niin heillekin täytyy se ajatusmaailma pystyy niin kuin sisäistää heidän omiin päihinsä, että vaikka niin kuin me ollaan yritystaustalla, mutta heidän täytyy itsekin yksilöinä omaksua se, että he on yrittäjiä myös yksilöinä ja sitä kautta luoda se oma panostus siihen tekemiseen ja oman niin kuin sen yksityisyrittäjän tai henkilöbrändin niin kuin rakentamiseen. Et sitähän tässä niin kuin pyritään tekemään ja siinä on mekin kompastellaan siinä, mutta ja tullaan kompastumaan ja kompastellaan, mutta niistä kompastuksista opitaan ja ymmärretään niiden kompastusten kautta, että mikä nyt meni taas vinoon ja mitäs tässä nyt sitten täytyy. Se analyyttinen ajatustapa jokaisen asiaan, kun sä teet asiaa. Kyllä, kyllä. Matkassa mukana. Ja miksi siirrytty e-urheilusta sisällön tuottamiseen? No se käytiin jo tuossa aikaisemmin. Et se vaan yksinkertaisesti nähdään, että se on kannattavampaa ja se on avannut meille niitä ovia. Joo. Ja avaa niitä ovia. Ja meidän pitää myös brändätä. Kyllä, meidän pitää myös brändätä. Mutta just se yksi taas siinä niin kuin bisneksen rakentamisessa on se, että varsinkin kotimaisilla yrityksillä on paljon helpompi ymmärtää se, että me ollaan tuotantoyhtiö ja eikä nyt sillä lailla voi sanoa, että miksi e-urheilusta sisällön tuottamisen. Meillä on se e-urheilu, mutta me ollaan tuotantoyhtiö ja sisällön tuottaminen on siinä. Ei ole vielä kuopattu mitään e-sports-juttuja. Eikä varmasti tulla kuoppaamaan. Et vastaahan Jesse tuli meille niin kuin uutena pelaajana, NRI-yksilöpelaajana. Ja siinä mielessä niin kuin vahvistettiin sitä puolta, mutta sitten taas jos joku nyt heittää kysymyksen, että no miksi sit vaan NRI? No se sopii meidän brändiin hyvin, plus sitten se, että me on rakennettu nimenomaan sen NRIn ympärille se tuottaminen striimeissä selostuksineen ja pelaajien kanssa yhdessä toimimiseen ja sitä kautta niin kuin nyt tulevaisuudessa vielä vahvemmin, mikä Jessenkin yhteistyön ajatuksena oli se, kun Jesse tarvii tuoreena maailmanmestarina ja haluaa rakentaa itselleen sitä henkilöbrändiä ja markkinointia ja muuta, niin me pystytään sitten taas niin kuin tuotantoyhtiönä Jessen kanssa toteuttaa sitä. Et Jesse kilpailee kyllä Arctic-pelaajana, mutta Jessen kanssa sit rakennetaan myös sitä, että se prosessi on vasta alkanut ja tuloksia nyt, jos joku on silloin, no ei Jesse on näkynyt missään. No ei varmaan ole vielä näkynytkään missään, että Jessen kanssa nyt ei ole päästy sillä ihan hirveästi vielä työstämään, on uusi NR tulossa ja sitä tätä ja tota, mutta se on työn alla ja se tehdään ja Jesselle tullaan ihan samalla tavalla kuin sisällöntuottajille ja muillekin niin luomaan sit sitä. Ja se on tavallaan toi, miksi ei ole muita joukkoja, vaikka CS tai Valoranttiin, niin siis se on roskista. Joo, siis. Käytännössä niin kuin, siinä on unohdettu hyvin pitkälti se oman itsensä brändäys ensinnäkin ja se, että pidetään itseään vähän liian arvokkaana, mitä oikeasti no, ollaan. No pelaajat pitää. Sanotaanko näin, että
No on NRissäkin totta kai, mitä nyt silloin, kun on tässä jo muutaman vuoden NRin kanssa aika vahvasti toiminut, niin sielläkin on niitä yksilöitä ehkä, ketkä brändää itsensä vähän liian, tai siis arvioi itsensä vähän liian korkealle. Mutta ne, minkä takia me ollaan samojen henkilöiden kanssa näinkin kauan toimittu, on se, että he ymmärtää sen sisällön tuottamisen tärkeyden ja sen niin kuin brändin rakentamisen, vaikka Leiska esimerkkinä, niin Leiskastakin on heitetty paskaa huumoria tonne ja muuta, mutta se on osa sitä Leiska. Leiska-juttu. Ehkä haluu, mutta ei halua aina kaikkea, mutta on ihan hyvällä huumorilla ollut itsekin niissä mukana. Ja ja siinä mielessä, että niin kuin rehellisesti, niin Valorantissa CS:ssä en nyt sano, että kaikki on semmosia, mutta ei. Valtaosa niistä pelaajista, kenen kanssa voisi ehkä kilpailla, niin on semmosia, että ne on vähän ei niin yhteistyöhaluisia sit luomaan sitä kaikkea muuta, vaikka niin. Se tarvii sen. Ja rehellisesti sit omat intressit, oma niin kuin jaksaminen ja se aika, mitä sinne täytyy miettiä kuitenkin tehokkaasti, että kenen kanssa niitä töitä sitten tekee. Niin, et niin. Rehellisesti, niin kuin edelleenkin näytin sitä roskista, niin suurin osa teistä kuuluu tällä hetkellä tähän, ja tämä nyt on vaan kuvainnollinen juttu, että täytyy ymmärtää se, että niitä hommia täytyy olla valmis tekemään aivan vitusti sen servun ympärillä, jos te meinaatte luoda mitään Suomessa, puhumattakaan siitä, että jos meinaatte ruveta luomaan yhtään mitään maailmalla. Ja te voitte joko pahoittaa mielensä tuosta kommentista tai ottaa vähän jotain niin kuin semmoista osviittaa, että olisiko tässä oikeasti jotain, mitä mä voisin tehdä? Mm. Koska mua kiinnostaisi se, jos mä olisin, niin kuin haluaisin luoda uraa pelaajana sen lisäksi, että mä haluan olla hyvä pelissä. Kyllä. Se, että jos joku sanoo, että mä oon roskaa, niin se, mä voin mennä itkeä äitille ja velloa itseni uneen. Tai mä voin miettiä, että onko tässä jotain perää. Ja miettiä niin kuin sieltä niitä. Kyllä, ja siinä mielessä nyt, niin kuin, jos mietitään vaikka tuoreinta tapausta, eli tätä Moussissa pelaavaa Sergein pikkuveliä Kynärissä, ootapas nyt, mikä hänen pelinimensä nyt oli. Mä en tiedä. Mutta siis on näitä yksittäisiä pelaajia, jotka Suomessa on tuota sitten ihan vaan sillä, totta kai tarvii olla myös sitä pelitaitoa, totta kai. Mutta nämä yksittäiset, ketkä on sitten noussut tuonne maailmalle, niin tietyllä tavalla ehkä vääristää myös sitä kuvaa sitten muille pelaajille siinä mielessä, että se riittää vaan se grindaaminen siellä, että on näitä toki, ketkä on sitten päässyt pelaamaan Moussia ja muuhun sillä yksilötekemisellä ja muulla, että ei ole sillä tavalla luotu, mutta hänenkin ympärilleen, että joo, on rakentunut se henkilöbrändi, mutta sitä ei ole tehty kuitenkaan valtavasti. Et on näitä yksittäisiä, jotka sit vääristää kuitenkin ehkä sitä kokonaiskuvaa, että kaikki nyt luulee, että jos mä oon yhtä hyvä, niin mä pääsen pelaamaan Moussiin. No voi olla, että pääset, mutta todennäköisyydet on paljon pienemmät kuin se, että sä loisit oikeasti itsellesi henkilöbrändin markkinointiin. Ja just se, että sun pitää ajatella se niin kuin sillä yritys- ja bisnesmielessä. Kyllä. Että miltä sä näytät sille yritykselle. Se on yritys, ei sportsorganisaatio, vaikka onkin Maus vaikka esimerkiksi. Että niin oot sä vaan semmonen hiljainen hissukka suomalainen, joka vaan grindaa ja niin ei suostu mihinkään muuta kuin siihen, että saa 2 000 kuussa käteen niin. Siitä, että pelaa vaan. Kyllä. Ja että niin sä vaan luot parempaa mahdollisuutta itsellesi päästä näihin piireihin ja sä kasvatat omaa oikeasta markkinallista e-sports-arvoakin. Kyllä. Et pelkästään sillä, että sä oot hyvä pelissä, vaan sillä...